On asioita, jotka me tiedämme, herra puolustusministeri. Villiappelsiinipuu, herra puolustusministeri. Tiedämme, että on asioita, herra puolustusministeri. Käymme sitä paikkaa kohti, herra puolustusministeri. Ja on niitä, mistä emme tiedä, herra puolustusministeri. Herra puolustusministeri, tiedämme, herra puolustusministeri. Aukiinnittäminen, autistaminen, neeläminen, it's mine, ja kaikki, mitä seuraa sen jälkeen. Kenainimene ja usväänne monumentti. Oli komea hammaslääkäri siellä rannassa. Komeapa joo. Ehkä hän tarkkaileekin jälkiruokia. Niitä pitää piilotella. Minun muistelmani on muuttunut rahaksi. Minun monen kaltainen molarini on muuttunut rahaksi. Minun murun muotoinen murheeni on muuttunut rahaksi. Mersu ei ole muuttunut. Kuka ulottu uskomaan, että uutimen ulmukka on uutispommi? Aamu Eimi ravisti turkin päältään, sieraimet paljaina, kallellaan seuraavaan päivään. Seisoimme tauottaen lauseita ja kaikki oli niin ok, että meinasin räjähtää. Uhkaa. Katastrofin tunnetta. Lamaannusta. Pakko-oireita. Hetki hetkeltä yhä lähempänä kohti. Kieli, jota täällä tapailen sormenpäillä, ei muistuta mitään, mitä on. Mutta ymmärrän heti, enkä tahdo mitään muuta. Rautaa ja suolaa, märkiä rantakiviä, se miten lapsi karjuu maailmaan tullessaan. See a girl dressed as a woman. Here comes a man who lies. See that girl fall apart soon as his shadow touches her heart. I've come 2,000 stairs just to give you a kiss. God, you're so tall, taller than tall trees. I wanna lay down with you, fall under that big, big moon. Olen Kannaksen evakoitten Kersa. Mutsi synnytti 8 lasta, koki 3 sotaa, 97 muuttoa, eikä koskaan valittanut. Ei mukavuuksia, eineksiä, imureita, pesukoneita. Kun sähköt menee modernista maailmasta, mä pärjään. Hymyilikö Charles Bukowski kameran edessä, koska hymyillessä näyttää kauniimmalta? Hymyilikö hän silloinkin, kun oli tehnyt teoksen raiskauksista, joukkomurhista ja tehotuotannosta, maailmanlopusta? Oliko Charles Bukowski niin tarkka siitä, millaisia kuvia hänestä käytetään, että asiasta sukeutui kustantamossa paitsi vitsi, myös pelon ja huolen aihe? Jättikö Charles Bukowski juhlissa syömättä, koska arveli, ettei ole hyväksi linjoille sekä syödä että juoda? Ja sitä paitsi ihmiset saattavat katsoa, että tuolla se Charles Bukowski taas ahtaa piirakkaa kitaansa. Ajattelin, että elimistä poistunut itseään ja että minä laihduin koko ajan. En enää ollut syömisistäni kovinkaan tarkka, enkä laskenut enää kaloreita ja aamupalankin söin silloin, kun satuin heräämään. Iltapalan söin kuitenkin aina tasan 8, kun silloin tuli TV:stä aina joku laadukkaampi tilannekomedia. Mutta mikään ei pysäyttänyt minua ja mie unohtin hillan kukinat, kun olin niin vapaa, täysi ja rajaton, että minun sisältä valusi mahla ja aatterin, että jos nyt kuolema tulee, niin mie otan sen syli auki vastaan.
Oli se pieni huone, saman kokoinen kuin minun huoneeni kotona, mutta siinä näytti olevan 2 tai 3 ihmistä. Tavaroita oli vähän, ja nekin huonoja ja rumia. 2 pukkisängyn aisat nojasivat seinää vasten ja ajattelin, että siinäpähän rantaruotsalainen yrität naida kuin kiikku laudalla. Hyvä kun tämä kunnon peti on varattu minulle ja naisille. Papukaijalla jalkaote oksalla siirtelee jalkojaan oppiakseen ääniä. Se muuttuu kieleksi. Isännän rakas sarjakuva. Nyt se seuraa televisiota, joka välkkyy nimikirjaimien keräysrahaa. Ajattelee näin. Ainoa, jolla ei ole kavereita. Ainoa, joka haaveilee vallankumouksesta 9-vuotiaana, pää täynnä synkkää paskaa. Ja kun olin 10, joka vitun aamu halusin kuolla. And this wound speaks directly from my hips. And though I spin myself out on pedestals of men, I am never satisfied. Behind the nightly sound of ripping wounds, a triumphant, claret-stained chrysalis ruptures and pours your birthmark all over my spirit. Nem 1, nem as nas mãos, nem 2, nem 2, nem 2 nos pés, nem 3, nem 3, nem 3 nos pés, nem 4, nem 4, nem 4 nos pés, nem 5, nem 5, nem 5 nos pés, nem 6, nem 6, nem 7 nos pés, nem 7, nem 7, nem 7 nos pés, nem 8, nem 8 nos pés, nem 9, nem 9, nem 9 nos pés. Nem 10, nem 10, nem 100 nos pés, 100, 11, 100, 11, 100, 11, 1000, 11, 1000 pés, Brasil, Brasil, Brasília, em Finlândia. Tää on te kiksit Gregorin korsosta tää. Juoksi täysin humanen se kerroksen rääpusi ja opetaanko pomme maassa yllä kerran lapsusi. Ja mulle jo maassa jo vii summeri tuuta. Silloin mä rupesin ikunasta paiski omaisuutta. Älä väistääkään, sitten riimit, ei sä luotu näistäkään. 5 vuotet kerrot yhdessä kerässä ja valokuvat aivan ensin toisensa perässä. Ne lapset kysyy, et mitä sä sitten tän? Mä heitin kaiken kirjata, juu, mikä on hyvä tän. Ja jos saitako naapuri hymyile vois kiton. Silmästä ome myy tovereille spittoon. Ja jumalaamme ulos tohon sukotaarissa. Muita talokas vaan 7 kaavissa. Miten kaikki kapina on samaa kapinaa syyllistä vastaan, vaikka syylliset ovat jo kuolleet ja jättäneet jälkeensä tämän itseohjautuvan machinein, jossa on jokin. Se sama, joka kuin katsoo kaikista meistä ja mekin kuin katsomme toisiamme jokaisesta koneesta, joka olemme, jokaisesta häntänsä heiluttavasta leivänpahtimesta, nihilistisestä bussikortin lukijasta, varashälyttimestä, nuppineulan päänkokoisesta objektiivista, me katsomme kuinka olemme. Tämä dynamo autonomisessa hengityskoneessa, tämä internet, jonka 0101 olemme, tämä ikiliikkuja, jonka kyydissä kuljemme. Here is the music of your brother breathing. Here is the shape of your mother. Here is the shadow that abandoned you. Here is your unfound song. Here is the legend of your lost tongue. Here are your teeth, your brittle, your bone. Everything you've ever lost is here. And it's waiting to come home. Thank you so much, Anika. You're amazing. Serra pimata ja katoa.
kautta ja katoa. Eikä mitään mukaan saa, puhalta tomuus se lahoaa. Puhalta tomuus se lahoaa, se kynsi varjoja ja hajoaa. Kaikki teot!